Isoi juttui. Päivä tätä kuuta, eli joulukuuta, niin 4 vuotta raittina täyteen, kuten myös Rantamaalla 3 vuotta. Ja olen siis elänyt aikaa ennen tätä raittiutta. Niin 25. päivä, eli joulupäivä, oli pääpäivä. Rakkaan ystäväni, terveisiä Ronille, tiedän, että kuuntelet. Niin meillä oli semmoinen käytäntö vielä, että joka joulupäivä me annetaan toisillemme lahjaksi punaviinipullot. Siitä se lähtee joululahjat, joo, kyllä, vaihdetaan ne punaviinipullot ja siitä alkaa sitten hauskanpito, mutta mä en tiedä, onko mä kertonut. Siis tarina joulupäivältä, kun mä pelastin yhden naisen hengen. Oho. Joo. Me joudun siis elvyttämään joulupäivänä 25. joulukuuta yhden daamin baarissa. Ja tilanne menee tälleen, että on joulupäivä. Me ollaan aloitettu jo hyvin aikaa aamusta semmoinen pikku baarikierros naapurikylällä Nummelassa. Se alkaa semmoisesta Pilvenhattara-nimisestä paikasta ja siellä pikkasen Minttu Kaakaata katon naamaa ja niin kuin joulusta tunnelmaa. Siitä sitten maatierosvon mukaan nimettyy Ned Kellysiin. Ja ei muuta kuin neppari ja niinku räikkä pyörii. Joulupäivä, teekö? Voi kuinka hassusti se sattuikaan. Pari shottia meikän naamaan. Mutta joka tapauksessa me istutaan sitten siinä Kellysistä tälleen ja siinä on minä ja pari frendiä. Ja sitten tulee tilataksi pihaan. Sieltä tilataksista 3 mimmiä nousee ulos. Ei mitään, ne tulee siihen meidän pöytään, tälleen ottaa jotkut juomat ja hei, mahtuuko tähän istua ja todellakin ja näin. Me rupetaan niiden kanssa niin sanotusti vähän wildaamaan. Silleen, eikö ne on tullut Helsingistä taksilla nyt Nummelaan, ne on kanssa aika joulupäivän tunnelmissa. Sitten menee hetki ja baaritiskin takana oleva mimmi, baari Mirkku siis, kysyy niitä mimmeitä, että hei, eikö te ollut 3, kun te tulitte? Ja sitten, joo, oli. Ja se yksi on ollut nyt aika pitkään vessassa, että mies katsoo, että mikä siellä on meininki. Ja tämä mimmi lähtee tästä pöydästä, menee sinne vessaan, juoksee aivan paniikissa, tiedätkö, siihen pöytään. Apua, nyt tonne vessaan, apua. No tämä baarimirkku säntää saman tien sinne vessaan niin kuin perässä. Tulee aivan paniikissa takaisin, että Herra Jumala, nyt libiso sinne vessaan. Sitten mä ajattelen, voi pittu. Mä ajattelen näin, että mikähän niin kuin juttu. Ja siinä olisi, tiedätkö, kun sulla adrenaliinit pumppaa ja sun alkoholi veressä vielä, niin tiedätkö, siinä on vähän sellainen Joo, ja kun mä näen, niin tiedätkö, että nyt tässä on oikeasti joku paniikin poikane. Ja mä menen siihen. Mä menen sinne naisten vessaan. Tää daami, 3. daami istuu pöntöllä tälleen näin. Ja katon aluksi, että onko sillä vaan tajukankaalla. Testailen vähän eri tavoilla, niin kuin reagoiko kipuun ja näin poispäin. Ei reagoi. Kokeilen pulssit ja muuta. Katon, ei reagoi kipuun. Katon, ei myöskään hengitä. Mä että voi vittu. Tää on niin kuin eloton. Sitten mä otan sitä, tiedätkö, siis joulumekosta ja jostain topista tälleen näin ja raajaan sen. Kato, kun tommonen lähiöbaarin vessa, naisten vessakin, kun se on niin snadi ja paskanen, että siellä ei kyllä pysty mitään niin kuin tommoista tekemään. Paneminenkin pitää tehdä pystyssä, niin mä siirrän sen, vedän sen silleen siihen baarin tanssilattialle ja ruvetaan elvyttämään. Siinä on minä, sitten yksi ihan semmoinen ihan helvetin iso timanttiporari, siis silleen, hän on lantion kohdalta niin kuin bundasta 1,50 metriä vähintäänkin. Semmoinen iso mies. Ja sitten yksi timpuri. Me ruvetaan siinä elvyttämään. Mä ohjastan samalla. Mä oon aloittanut hätäpuhelua, aloitan tälleen lennosta, rupeaa elvyttää. Saan siinä, niin kuin teet sä ne perusteet selitettyä, annan sen yhdelle friendille. Tälleen, että hoidat tosta niin kuin loppuun. Pumppailen. Mun frendi tää timpuri, katso se mimmilun leuvat niin vitun lukossa. Että mä näen, kun pitää saada niskaa niin kuin taaemmas ja sitten kunnolla leuvat auki. Mä nähdään, että siellä ei ole mitään niin kuin, tiedätkö, kurkussa joku lihapulla kieli, mitä tahansa siellä voi olla. Ja näin. Ja se joutuu
tiedätkö, semmoisella paksuilla timpurisormilla, on kuin nippukyrpiä, niin okei, mä rajusti. Joo. Mutta paksuilla timpurisormilla se vetää sen suun niin kuin tälleen auki, että ne, tiedätkö, leuat on todella jumissa ja näin, ja päästään puhkuun sinne sitten ilmaan, ja siinä elvytellään, rustot paukkuu, kun mä painelen ja näin poispäin. Se voi säikähtää moni, jos eka kerta elvyttää, että meneekö siellä kylkiluit poikki. Niitäkin voi mennä, mutta siis usein se on vaan noin rustot sen luiden välissä niin kuin oleva matsku, mikä rutisee ja näin. Ja sitten, kuin joulun ihmeenä, niin tää yhtäkkiä nousee tää daami. Ja mä tajun jo siinä matkalla ennen kuin se nousee, niin mä sanon tälle hiljaa, ei vittu, tää voi lähteä vielä käyntiin. Ja kuin joulun ihmeenä, siis mä oon lukuisia kertoja olla elvyttämässä. Ja se on todella harvinaista, että käy niin kuin amerikkalaisissa leffoissa, että se elvytettävä siitä niin kuin vaan nousee ja silleen, mitä äsken tapahtui. Mutta nyt käy siis niin, että tää daami nousee ylös, se on silleen, mitä äsken tapahtui. Mä oon silleen, että sut löydettiin elottomana tuolta vessasta. Mun frendi on ihan raivona sille muijalle silleen, että mitä te olette vetänyt? Ja sitten se on niinku, koittaa kiistellä, että ei ole vetänyt mitään, mutta kyllä oli leuatkin niin jumissa, että varmaan oli vetänyt vähän jotain humehia kiinni. Ja sitten kun sä oot tommonen, tiedätkö 50-kiloinen ish mimmi, niin siihen ei paljon aineita tarvi. Anyway, tämä mimmi tulee niinku takas elävien kirjoihin, istuu sen baarin semmoisen lossin, tiedätkö, sohvalla siinä. Samaan aikaan tulee ambulanssihenkilökunta sisään. Ne on silleen, wow. Se Taavi on ihan ulapalla. No, että siis täällä on ollut elvytystä. Joo. Ja potilas on tässä. Mä ollaan, että joo. Sitten nekin on silleen, wow. Nice. Lyödään niiden kanssa kivet. Lanssi lähtee heittää tätä daamia. Tietenkin niin kuin sairaalaan. Kun sä oot saanut tommosen tällin, niin sä lähet siitä sitten kaiken maailman laitteet kiinni, niin vielä järkitarkastukseen. Ja me, kun siihen jäi ne 2 daamia, niin oltiin tietenkin, että mites mimmit, että tässä on nyt muutama sankaria. Näin, että lähettekö te niin kuin jatkoille? No, ne oli niin paniikissa ton tilaisuuden jälkeen, että ne mimmit ei lähtenyt meidän kanssa jatkoille. Me lähdettiin friendille siitä sitten saunomaan. Ja voi hyvänen aika sentään. Sä voit kuvitella tommonen joulupäivä. Sitten siinä on otettu vähän kuppia. Elvytetään baarin tanssilattialla tää mimmi takas elävien kirjoihin. Siis pelastitte hengen. Voi vittu, että me oltiin sankareita loppuilta, kun me siellä saunottiin silleen, että oli kyllä hyvä, että lähdettiin baariin. Oli kyllä aina ihan sama, mitä jengi sanoo, mutta taas se nähti, että kyllä kannatti lähteä ryyppään. Mieti, se olisi kuollut, jos me ei oltaisi lähdetty ryyppään. Ja se on niinku tavallaan tottakin. Niinhän olisi varmaan käynyt, jos me ei oltaisi oltu siellä sitä elvyttämässä, mutta... Ja tiedätkö, mikä mun lempijuttu tässä koko tarinassa oli? Sä itse vähän niin kuin sivuutit sen asian, mutta mä kiinnitin huomioon siihen, että Lloyd Lipiso ei istu naisten pöytään, vaan naiset istuu Lloyd Lipison pöytään. Ai herran täällä. Ja hullu tarina. Ja hullu tarina. Eikö se ole? Ja hullu tarina.